No ja näin jo. Mitkä olisi ollut? Helsinki, Tampere, Turku. Vitsi, mikä vielä? Oulu, ei voi olla. Ai, mitään hajua. Ei. Ajattelin tämmönen helpompaa vai, mutta ei. Joku. Se on vaan, en mä tiedä. Mä veikkaan, että joku, onks joku sellainen Kaijan kannu, jota jaetaan Kattoinsbowl-gaalassa. Joku Kaija. Seitsemän. Yhdeksän. Kahdeksan. Kymmenen. Yksitoista. Kuusi. Kaksitoista. Viisi. Kolmetoista. Neljätoista. Kuusi. Karli Lloyd teki voittomaalin ja tää on väärä, tää on Megan Rapinoe teki voittomaalin. Ei, mä en tiedä missä vuodessa mä nyt oon. Ei, tää oli viime vuonna. En mä muista edes. Apua, oliks se? Ei, se päättyi ihan sikana, en mä muista. Vastausvuoro. Se päättyi. No en mä sano mitään. Apua, vaan se päättyi. Oliko se 2-0? Ja maali. Apua, ootas nyt, kuka teki. Kuka teki voittomaalin? Mä sanon Rapinoe.